Tässä vaiheessa videota yleensä sanotaan hyvää morjesta ja näköjään myös tälläkin kertaa tapahtui näin. Jokunen video takaperin mä kyselin vähän teiltä ruokavinkkejä, että mitä sapuskoita haluaisitte nähdä ja sieltä nousi tämmönen chili con carne. Kommenteissa se nousi esiin, niin nyt tartutaan toimeen ja tehdään vielä oikein pitkän kaavan mukaan tää chili con carne. Lähdetään katsomaan raaka-aineita. Tällä lautasella meillä on pari pätkää porkkanaa, jonka vieressä on pari tommoista aika isoa sipulia ja pari kynttä valkosipulia. Yksi pitkän huiskea medium chili ja siinä vieressä heti kanelitankoa, chipotle soosia, chilirouhetta, kidney papuja ja Koppolan hienoa tomaattimurskaa on semmonen 800 grammaa, eli 2 tölkillistä. Sitten on sokeria, oreganoa, savustettua paprikajauhetta, musta pippuria, 3 desiä vettä, naudan sisäpaistia on noin 865 grammaa aika lailla tarkalleen. Ja sitten siinä on vielä tietysti suola, ranskankerma, ruohosipuli sekä korianteri. Ja näistähän me ruvetaan nyt sitten leipomaan chili con carne. No tää reseptihän ei ole mikään pikaruokaresepti tietysti missään nimessä, koska tää naudan sisäpaistikötkäle ottaa aika pitkän aikaa kypsyäkseen. Jos haluaa nopeammin saada valmiiksi, niin käytä ihmeessä jotain jauhelihaa. Mut nyt me lähdetään tästä liikkeelle ja ruvetaan pilkkoa sitä. Tää lihaklöntti mulla on ollut tässä huoneen lämmössä semmonen noin 1,5 tuntia. Ja nyt siitä ruvetaan sitten semmosia noin 2 senttiä kertaa 2 senttiä about kuutiota leikkelee. Ja seuraavaksi näille nautakuutioille annetaan pikkusen väriä tuossa pannulla ja siirretään ne tonne pataan. Mä oon monesti vähän liian hätäinen näiden lihojen paistelujen kanssa, kun tulee vähän ehkä liiankin suuria kekoja paistettua kerrallaan. Kun suositushan olisi, että ne paistettaisiin vaikka 2 erässä. Niin koitetaanhan nyt malttaa ja paistaa ne nyt sitten 2 erässä, ettei tungita kaikkia kerralle pannuun. Noin, mä pyöräytin ihan pari minuuttia niitä tässä pannulla ja nyt ne on ottanut kivasti väriä, niin pistetään ne tonne pataan. Siinä on nyt eka satsi valmis ja ei muuta kuin uutta pukkaa. No nyt se satsi 2 on valmis, ei muuta kuin pataan vaan. Nyt mä pyöräytän tässä pannulla tämän 3 desiä vettä. Sillä välin kun se vähän tuossa ottaa noita makuja itteensä, niin maustetaan noin lihat. Elikkä suolalla ja musta pippurilla. Pistää suolaa joku tommonen teelusikallinen, jos siinä about. Ne voi olla vähän reilu. Sitten sitä musta pippurin rouhetta sinne pistetään kanssa ihan aika reilunlaisesti. Olisiko se nyt siinä? Tehdään hokkus pokkus pikku sekoitukset tänne, että mausteet vähän menee sekaisin ympäri ämpäri. Ja tässä vaiheessa voisi olla ihan hyvä pistää toi uunikin lämpeämään semmoiseen johonkin reiluun 100 asteeseen, ehkä joku 120–130 astetta. No nyt tää vesi on kiehahtanut tässä pannulla, niin ei muuta kuin sekaan vaan. Ja kun meillä on tuo viereinen levy vielä lämmin, niin siirretään tää pata nyt hetkeksi aikaa siihen ennen kuin se menee uuniin. Kun kerran meillä on tää leikkulautakin tässä vielä hollilla, niin jatketaanhan näistä. Se porkkanakin on siinä ihan helkatin hyvä. Ei muuta kuin kyytiin vaan.
No niin, nyt on sipuli ja valkosipulikin pilkottu. Ei muuta kuin sinne patavaa. Ja siitä jatketaan tällä maustepuolella. Eli tätä chilirouhetta pistetään 1 teelusikallinen. Jokainen tietysti voi pistää enemmänkin, jos siltä tuntuu, että jää vähän vajaaksi. Noin. Savustettua paprikajauhetta kans pistetään. Pistää sinne tommonen reilu teelusikallinen. Pistää pikkusen vielä tommonen. Sanotaan 1,5 teelusikallista. Oreganoa myös. Joku semmonen reilu teelusikallinen, suunnilleen saman verran kuin savustettua paprikajauhetta. Sillä viisiin. Hivenen juustokuminaa, eli jeeraa. Noin teelusikallinen. Ja tieten niin nämä hienot tomaattimurskat. Eli tätä oli se 800 grammaa. Pikkusen pyöräytellään vettä täältä, että lähtee kaikki aromit mukaan. Sitten olisi vielä tää Tabasco Chipotle kastike. Noin, sitä meni se 3 teelusikallista sinne. Pyöräytetään tosta vähän ympäri, katsotaan tarvisiko sinne pistää pikkusen nestettä vielä lisää, ettei se ihan pääsisi kuivahtamaan sitten tuolla uunissa. No nyt rupeaa näyttää aika sakealta sopalta. Vielä 1 tällainen sinne sekaan ja ei muuta kuin uuniin vaan. No niin, pitihän se arvata, että ensin sanoo toista ja tekee sitten itse kuitenkin toista. Kun puhuin siitä uunin lämpötilasta, joku 130-120 astetta, mitä nyt taisin mainita, niin mä pistin sen nyt 200. Eli en 120 tai 130, vaan 200 asteeseen. Ja annan sen nyt varmaan noin tunnin verran olla siellä ensin, että se kunnolla siitä nyt sitten saisi lämpöä kerättyä. Ja pikkusen ehkä nopeammin vielä valmistuisi, mutta sitten tuossa tunnin jälkeen mä tiputan kyllä sen siihen 150, että se saa sitten hautua siellä vähän paremmin. Ja katon vielä sitten, että onko siellä nestettä, onko se kuivahtanut vai onko se liian kuiva. Jos se on liian märkä, niin mä otan tuon kannen sitä veke, että se vähän haistuisi se neste. Mutta se sitten nähdään vähän myöhemmin. No niin, nisset ja nasset, nyt se sapuskaa sen tunnin verran siellä 200-asteisessa uunissa vietelyaikaa ja vilkastaan miltä se näyttää tässä vaiheessa. Alrighty. Täällä aika paljon nestettä vielä näyttää olevan. Otetaan siitä semmonen pikkunen maistiainen nyt heti alkuun. No joo. Makua tuntuu kyllä olevan. Pikkusen pistetään kumminkin suolaa lisää. Ja itse asiassa se 2 teelusikallista sokereakin unohtui, niin pistetään ne kaikki nyt sinne. Yksin tein. Siitä sitä sokeria pikkusen sinne 0,5. Monestihan sitä sanotaan, että sokeri ja suola vähän kumoaa toisensa, mutta sehän on nähty, että tässä keittiössä aika moni asia kumoo toisensa, niin ei se ole niin justiinsa. Ja koska nestettä on vielä aika reilusti tässä, niin pistetään nyt se uuniin ilman kantaa. Ja tiputetaan se lämpö siihen 150 ja annetaan se nyt se pari tuntia vielä sitten hautua siellä. Ja kohta kun toi chili con carne on tuolla 150 asteisissa uunissa sen parisen tuntia hautunut oikein kunnolla, niin tehdään siihen vielä kaveriksi tosta ranskan kermasta ja ruohosipulista semmonen pikkuinen lisuke ja keitetään ne riisit siihen myös.
Joten eipä muu auta kuin odotella ja odotella jälleen. Odottelu seis, sot, mitäs unohtu? No ne helkkarin pavut. Pavut sinne sekaan ja vähän nopsaa. No tänään näyttää unohtuvan ihan kaikki saman tien kun selkänsä kääntää, niin pelataanhan varmaan päälle. Eli silputaan tää ruohosipuli ja sotketaan tänne ranskankermaan sekaan. Pistään se tonne jääkaappiin joksikin aikaa tekeytymään, eli suomeksi sanottuna siksi aikaa kunnes toi silikonkarne on valmis ja riisit kypsyneet. Vihdoinkin. Joku semmonen noin 4 tuntia. Vähän rapiat siinä nyt on mennyt aikaa. Eli ensin sillä 200 oli se ensimmäinen tunti ja sitten sillä 150 asteella oli sitten loput 3 tuntia tää silikonkarne. Ei muuta kuin let's maistamaan. No niin, nyt nähdään kannattiko 4 tunnin odotus vai ei. Maistetaan ensin ilman ruohosipuli, ranskankermasysteemiä. Siitä vaan, toi liha on ainakin ihan sairaan mureeta. On muuten hyvä. Otetaan nyt vielä ihan tarkennukseksi vielä tuosta vähän lisää, että tulee vähän selkeämpi makuanalyysi. Kyllä kannatti 4 tuntia odottaa. Toi maku on syventynyt tuohon kastikkeeseen ja lihaan niin ihanasti. Siis todellakin hyvä. Tälle sapuskalle, eli juuri tälle tässä näin, mä heittäisin kouluarvosanoin semmosen 9,5. Lähes täydet pisteet annetaan, koska onhan tää nyt ihan järjettömän hyvää, mutta todella työlästä ja aikaa vievää. Jos tässä ei menisi sitä 4 tuntia tehdä, niin voitaisiin ehkä harkita jopa täysiä pisteitä. Mutta ehkä joskus voitaisiin tehdä myös se jauhelihaversio sitten tulevaisuudessa myös. Miksi mun poskia kuumottaa? No, tiedä häntä. Mutta tässä oli joka tapauksessa mun silikonkarne tällä kertaa. Käy kommentoimassa alas, minkälaiset on sun silikonkarnet. Ja samalla kun kirjailet sen kommentin tuonne alas kommenttikenttään, niin osoita tukesi kanavalle ja paina tilaa-nappulaa sekä peukut ylös tai alas ihan miltä itsestäsi tuntuu, oliko hyvät vai huonot silikonkarnet. Me nähdään ensi kerralla jälleen. Kiitos katsomisesta ja hei hei! Isot kiitot. Tässä oli kuitenkin mun silikonkarne. Tää versiohan nyt ei ole mikään nälkäisen miehen versio, eli jos haluaisi vähän nopeammin saada tämän silikonkarne